Moi, Tseppoisis täällä taas. Ja tänään me puhutaan asiasta, saadaanko 30 tilaajaa täyteen, sillä mulla on kuulemma käynyt 30 tilaajassa, mutta sitten 4 laski ja sitten joku tilasi mut, joten se on aivan mahtavaa. Ja plus, kiitos tosi paljon Jadille, että hän on monesti mainostanut kanavaani ja ollut minun videoissani mukana. Ja videot ei ole tullut aktiivisesti hirveästi sen takia, sillä Jad ja minä ehkä kuvataan hyvin paljon videoita, sillä se on mun mielestä se on niinku paljon kivempaa kuin normaalivideot. Tietenkin Clash Royalea mä kuvaan varmaan tässä lähiaikoina ja ehkä jotain muutakin. Oota, mitä mulla oli niitä. No, Mario Run ja Vector. Vectorin mä itse asiassa lopetin, ei siinä enää, se ei ollut niin vörttisarja tehdä. Mut sitten Mario Runiin, mä en oo siitä varma. Mutta katsotaan, saadaanko 30 tilaajaa täyteen. Se olisi vaikka nyt moro. Niin, että moro.